nem es tó. Saana. Tämä sinä teissäsi olosta, oho, on hyväksikin. Enää me. Vai mikä tuli? Nähdään jumalauta. Mutta kyllä tämä pitäisi olla apuna siihen, että voitaisiin käymälissä tuo auto joskus. No, milloinhan se tään? Vielä ei nytkö se on tää? Vielä meni. Katsotaanpa vielä, kun nämä meni. Vielä. Katsotaan, että tuli vähän ilmaa takaisinkin. Hyvä, hyvä. Nämä siltä pitää pois tullakin. Eli vielä mahtuu. Ilmathan sitä pitää pois saa ehdottomasti. Muutenhan tämä on aivan yhtä helvettiä tämäkin on. Kaikki ilmat on saatava pois. Tuohan tuo tuota, että se ihan sun siihen. Kovasti rupsuttaa. Ilmoja on. Vielä mahtuu. Paljonkohan tänne mennä? Meni ainakin. Nyt alkaa läpi tulemaan. Hyvä. Nyt alkaa olla paikat täynnä, niin sanotusti.
No.